Se on jotenkin kiljus on kahta makosampaa, kun laittaa vähän mamman mansikkaa joukkoon. Tai vattujahan ne on. Jumalauta, se on hyvä. Vanelmia kun laittaa. Jätkällä on vittu täällä kaikki vanelmat ja sitten se syö täällä makaroni. No pasta carbonara on sveitsiläisen juustokeitolla ja se on hyvä. Mä oon syönyt sitä sveitsiläistä juustokeittoa ja mä oon laittanut sinne kaikki ohrahelmiä. Se on sama, mitä sinne laittaa, niin parempaa vaan. Ja makkaranpalasia. No kuule, ruoka kuin ruoka, niin jos laitat vaan hyviä aineksia pannulle ja et laita liikaa suolaa, niin se on hyvä. No näin on. Tässä on en mä oo nähnytkään ennen mun kilju. Vattukilju. Kilju, vattukilju. Ja vittu maistatpa kuule, se on aika hyvä. No vittu maistathan minä. Mikä on tuomio? Ei se ainakaan pahene sitä. Mikä se paha ollut lähtiessä? Ei se paha ollut lähtiessäkään. Ei mitään. Mun pitää syrjittää nyt tuvasta. Okei, palataan asiaan. Hyvä kaveri. Samoin.